Kylän tarina. Haluan tappaa sen Kelmin, joka yritti murhata minut. Ja tiedän kuka se on. Hän on laiska ja läskilikka. Hän tuhosi melkein minun omaisuuteni. Haluan tappaa hänet. Tyhmempää läskiä likkaa ei voi olla olemassakaan. Olen tappanut miljoonia ihmisiä. Eiks niin, Pate? Joo, tottahan toki. Haha. Hänellä on tapahtunut. Ai. Minähän olen kilo. Anteeksi. Anteeksi kaikki. Toi piti tapana tehdä näin. Auko. Eikö? Köyhän tytön luona. Aikana ole köyhän minut ja pitää tappaa. Minä kostan tämän. Minä tapan hänet. Joo, tapa hänet vaan. Minä haluan, että tapat hänet. Hän on aivoton. Kakara, hän ei ota mitään muuta tehdä, kun kehdata minua. Kato nyt. Minulta on lähtenyt minun iänetui hiukseni. Sen apinan takia. Mä tekisin mieli tappaa hänet. Haluaisin olla tietysti apina heitti ääliä. Joo, ole vai? Joo, itse ärsyttävä ääliä. Joo, niin ei tietenkään olla apina nykyään. Merellä. Putum. Miu. Ja se siitä läskistä likasta hän kuoli, mutta toinen tyttö ei kuollut. Ja nyt se tyttöraukka heittää pommin. Putuu! Loppuks nyt jo? Osa 2.